No kun puhutaan tällaisesta tyypillisestä myyntiorganisaatiosta ja eri sidosryhmistä, mitä tyypilliseen tällaiseen niin kuin myyntitapahtumaan liittyy, jos tälle halutaan ajatella, niin siellähän on johto, joka yrittää pyörittää firmaa, saada se mahdollisimman tuloksekkaaksi, saada jokaisen suoriutumaan samalla tavalla, saada mitattavaa tulosta kaikesta, saada systematisoitua asioita, tehostettua asioita. Siellä on niin kuin tällaisia asioita pöydällä. Sitten sulla on se asiakas, joka haluaa vaan apua. Se haluaa apua ja se haluaa tällaisen niin kuin, sitä informaatiota sille asiakkaalle on tarjolla niin järkyttävä määrä, että se ei pysty pitämään kirjaa siitä kaikesta ja se ei pysty varmistamaan sitä, että se hyödyntää sitä tietoa kaikista parhaalla mahdollisella tavalla, jolloin se haluaa, että se myyjä ymmärtäisi sitä ja että se auttaisi sitä ratkaisemaan niitä kiperiä ongelmia ja yhdistelemään niitä tietopisteitä erilaisilla uusilla ja mielenkiintoisilla tavoilla, mitkä ratkaisee hänen ongelmia. Ja tämä sitten taas vaatii ihan erilaista presenssiä siltä myyjältä. Se vaatii sen, että se on läsnä, sitä oikeasti kiinnostaa, sillä on aikaa, mielenkiintoa ja kyvykkyyttä kysyä asioita siltä asiakkaalta. Mutta sitten jos me katsotaan sen myyjän perusarkea, niin sillähän on raportointia, sisäisiä palavereita, matkustusta, sillä on valmistautumista, follow-uppeja, kylmäsoittoja, uuden pipelinen rakentamista, vanhojen seuraamista, sillä on CRM-kirjausta, sillä on ihan hirveä määrä tavaraa pöydällä, mikä on kaikki pois siitä, että se pystyisi olemaan vaan läsnä. Ja tämä on sellainen asia, mihin ihmiset on vaan tottunut. Myyjät on turtunut siihen, että niillä on hirveä määrä paskaa pöydällä ja ne ei tule pääsen siitä ikinä eroon. Mutta sen ei tarvitse olla tälleen. Eli hyödyntämällä näitä uusia teknologioita uusilla ja mielenkiintoisilla tavoilla, niin me voidaan saada sitä myyjän perusarkea muutettua parempaan suuntaan, läsnä olevampaan suuntaan, mikä sitten näyttäytyy asiakkaalle myös hyvänä. Ja sitten meidän tarvitsee aina linjata ne johdon intressit siihen, eli miten me saadaan tehtyä siitä myynnistä systemaattista, mitattavaa, samankaltaista, niin meidän on pohdittava tapoja yhdistää nämä kaikki 3 tekijää, koska silleen me saadaan loppujen lopuksi aikaan myyjälle kauppoja, tulosta, johdolle organisaation kasvua, tulosta ja sitten asiakkaalle parempia palveluita ja parempia tuotteita, mitkä ratkaisee sen ongelmia, eli tulosta. Eli näin me saadaan kaikille, ketkä liittyy siihen myyntiin, niin tulosta sen ymmärryksen ja läsnäolon kautta. Mutta meidän täytyy ymmärtää myös se, että se ei tarkoita sitä, että me painetaan lisää kaasua, vaan se tarkoittaa, että me pikkasen painetaan jarrua ja keskitytään siihen, mikä on olennaista, eikä mennä 2 miljoonaa eri suuntaan.